Very good morning, Sunday morning from Finland. Oikein hyvää sunnuntai-aamua kaikille. And welcome again in our Ask project and this morning's meditation we are meditating for attracting money and resources for hierarchical purposes. Sydämellisesti tervetuloa tämän aamuiseen mietiskelyyn ja Ask-projektiin. Me mietiskelemme kuinka vetää puoleemme rahaa ja varantoja hierarkisiin tarkoituksiin. We will start with a little quotation by D.K. Aloitamme muutamalla lainauksella mestari D.K.:n taholta. This is coming from the book Dina 2 and from page 202. Ja tämä tulee kirjasta Oppilus uudella ajalla toinen osa. The new group of servers is the group which has to make the change in their understanding of money. Uuden maailman palvelijan ryhmä on se ryhmä, jonka täytyy tehdä täydellinen täyskäännös ymmärryksessä rahaan. Let us now just read about that what D.K. says who belongs to the new group of world servers. Aloitamme ensin sillä luettelolla tai kirjoituksella, ketkä kuuluvat tähän ryhmään. Members of the new group of world servers are gathered from all branches of human enterprise, of which organized religion is only one. Uuden maailmanpalveluiden ryhmän jäsenet ovat kootut kaikista ihmistoimintojen aloilta, joista
organisoitunut uskonto on vain yksi. There are scientists who repudiating violently the unproven, yet are giving all they have of scientific ability and knowledge to the service of humanity, each in his chosen scientific field. On tiedemiehiä, jotka hyläten kaiken todistamattoman, kuitenkin antavat kaiken tieteellisen kykynsä ja tietonsa ihmiskunnan palvelemiseen, kukin valitsemallaan tieteellisellä kentällä. There are men of financial stature who regard money as a responsibility to be dispensed wisely in the service of others. On taloudellisesti merkittäviä ihmisiä, joiden mielestä on velvollisuus käyttää rahaa viisaasti muiden palvelemiseen. Yet the mystical or occult terminology may mean nothing whatsoever to them. Vaikka mystinen tai okkultinen terminologia ei merkitse heille mitään. And this is important thing for us always to remember when we look our fellow beings. Ja tämä on se tärkeä asia, mikä meidän tulee katsoa, kun katsomme kanssaihmisiämme. We cannot look to our fellow brother or sister, use the terminology of our occult words. Me emme voi katsoa, käyttääkö meidän kanssasisaremme tai veljemme okkultisia sanoja. It is what they do for humanity. Se on se, mitä he tekevät ihmiskunnan puolesta. It is that what is their awareness of unity in and among nations. Se on se, missä he ilmentävät ykseyttä ihmiskunnan veljeyden kanssa tai veljeyden välillä. There are educators preoccupied with wise formulations of knowledge and with an encyclopedic understanding of the current wisdom of the ages. On opettaja työskennellen tiedon, viisaan formuloinnin ja aikakausien viisauden tietosanakirjamaisen ymmärtämisen kanssa, which they seek to utilize in fitting the younger generations to live beautifully, constructively and creatively, jota he yrittävät käyttää sen soveltamiseen, että nuorempi sukupolvi eläisi kauniisti, rakentavasti ja luovasti. There are churchmen and religious leaders, someone or other of the world religions, who are not tied or handicapped by the form. On kirkonmiehiä ja uskonnollisia opettajia yhdessä tai toisensa maailman uskonnossa, joita ei sido tai estä muoto. We can think about Dalai Lama, we can think about Bishop Tutu, voimme ajatella Dalai Lamaa tai Paavi Tutua, and maybe our modern Pope ja ehkä meidän moderni paavimme. And you may think about in your own country what kind of examples you will see. Voimme ajatella, ketä täällä Suomessa olisi sellaisia kirkon edustajia. The spirit of light is in them and they intelligently love their fellow men. Hengen valo on heissä ja he rakastavat kanssaihmisiään. Also we can think about in our groups who really emphasize the love to humanity. Ja voimme ajatella omia ryhmiämme, jotka ilmentävät rakkautta ihmiskuntaan. And who can put at this time, which is the great change, for their own will behind and just focus what is the need at this time. Ja voimme ajatella kaikkia niitä, jotka pistävät taakseen oman tahtonsa ja keskittäytyvät vain tällä hetkellä, mikä on ihmiskunnan tarve. All of these people, if they are members of the New Group of World Servers, kaikkia näitä ihmisiä, jotka ovat uuden maailmanpalvelijoiden ryhmän jäseniä, must inevitably be reflecting thinkers, must have creative objectives, must be truly intelligent. Täytyy väistämättä pitää ajattelijoina, heidän täytyy olla luovia tavoitteiltaan. He ovat todella älykkäitä. And must have added expanding love to their intelligence. Ja heidän on täytynyt lisätä laajenevaa rakkautta älykkyyteensä.
Upon all of these members, the new group of world servers have, at the moment, a great responsibility to think anew about money. Kaikkien näiden ihmisten harteilla on nyt se, millä lailla ajatella uudelleen, uudella tavalla rahasta. How to think creatively that money is an agent for all the good what can be reached in the world. He ajattelevat, ja se täytyy heidän kääntää ajattelunsa, että raha on pelkästään vain käyttöväline, joka täytyy käyttää kaiken hyväksi. And also that money is energy, ja se, että raha on energiaa. So this meditation, what DK has been performed, is teaching for us, teaching to change our minds and our attitude towards money. Tässä mietiskelyssä mestari DK kääntää meidät ymmärtämään rahasta toisella tavalla ja pohtimaan sitä, mitä raha on. And we start our meditation. Aloitamme mietiskelymme. Just realizing again and again, emphasizing the law, occult law. To those who give shall be given. Aloitamme taas mainitsemalla okkultisen lain. Ne, jotka antavat, niin heille annetaan. So that they can give again. Jotta he voisivat jälleen antaa. This is the basic law in the universe. Tämä on universumissa oleva peruslaki. In the universe, if you look in the cosmos, everything is flowing, streaming. Jos katsotte universumia ja kosmosta, kaikki virtaa. That is the principle of how we are supposed to be, to give. Ja tuo on se prinsiippi, joka on elämässä, että meidän tulee antaa. Maybe we will shortly align ourselves with our co-workers. Ehkä lyhykäisesti virittäydymme meidän kanssatyöntekijöihin. And let the love flow through us and through our group into the world of people. Ja ehkä annamme rakkauden virran virrata kauttamme ryhmään ja ryhmästä kaikille ihmisille. And to the lower kingdoms ja alempiin luomakuntiin. Now when we have reached inner quietness, personality quietness, let us respond in our own words to DK, who has been putting few questions for us about money. Vastatkaamme nyt mestari DK:n esittämiin kysymyksiin rahasta, kun olemme nyt saavuttaneet persoonallisen hiljaisuuden. And we start. Ja aloitamme. If money is one of the most important things needed today for spiritual work, what is the factor which is at present deflecting it away from the work of the hierarchy? Jos raha tänä päivänä on yksi tärkeimmistä henkiseen työhön tarvittavista asioista, niin mikä on se tekijä, joka nykyisin kääntää sen pois hierarkian työstä?
What is my personal attitude towards money? Mikä on henkilökohtainen asenteeni rahaan? Do I regard it as a great and possible spiritual asset, or do I think of it in material terms? Pidänkö sitä suurena ja mahdollisena henkisenä voimavarana, vai ajattelenko siitä materiaalisin termein? What is my personal responsibility in regard to money which passes through my hands? Mikä on henkilökohtainen vastuuni koskien rahaa, joka kulkee käsieni kautta? Am I handling it as a disciple of the masters should handle it? Käsittelenkö sitä, kuten mestareiden oppilaan tulisi sitä käsitellä? You may think, do I bless the money which goes through my hands? Voit kysyä, siunaanko rahan, joka kulkee käsieni kautta? One of the 9 hydra heads is called money, one of the physical heads. Yhtä fyysistä hydran päätä kutsutaan rahaa. Is called money. And that is the one of those heads which really holds the whole humanity in prison. Ja tuo on niistä päistä, joka pitää koko ihmiskuntaa vankina. At this present time, money is the basic thing formulating the values. Kun katsomme, raha on se perusasia tänä päivänä, joka määrittelee meidän arvot. If you think about whatever is reported by the governments, by the groups, by individuals, everyone is telling the reasoning via money. Kun ajattelet hallituksia, ryhmiä tai ihmisiä, kaikki kuvaavat perustelunsa rahan kautta. Not via the quality, ei laadun kautta. And the quality is the thing which is always expressing the soul. Ja kun puhumme laadusta, laatu aina ilmaisee sielua. We need to change our attitude in that level. Meidän tulee muuntaa asenteemme tällä tasolla. Our decisions related to money should not go via the money itself, what is reasonable, what is not. Meidän päätöstemme ei tulisi mennä rahan kautta, mikä on viisasta, mikä ei. We should think through and look, what is the quality what we are creating. Meidän tulisi mennä läpi ja katsoa, mikä on se laatu, mitä rakennamme. It is worthwhile always to look how much that head keeps oneself in prison
Ja on tärkeää katsoa, kuinka paljon tämä pää pitää ihmistä itseään vankina. It does not have to be the greed which is under this great gigantic head. Sen ei tarvitse olla halu, mikä on tämän jättimäisen pään vallassa. It can be also deep fear. Se voi liittyä myös syvään pelkoon, to lose money. Pelkoon menettää rahaa. It can have all kinds of forms which are not based upon the soul and soul understanding. Ne voivat olla kaikenlaisia muotoja, mitkä eivät perustu sielun ymmärrykseen. And we can think about the world itself, how the world is and the whole humanity is under this head. Voimme katsoa maailmaa, kuinka koko maailma on tämän pään vallassa. And now when we move forward, reflect at the same time what the Hydra head has to say in those thoughts that we are thinking, how it is trying to stop it. Nyt kun menemme eteenpäin, mietiskele tai näe, vertaa mielessäsi, mitä Hydran pää pyrkii tekemään, kuinka se pyrkii estämään. So now we will ponder upon the redemption of humanity through the right use of money. Ja pohdimme nyt ihmiskunnan pelastumista rahan oikean käytön välityksellä. This takes us to very concrete level and to very practical things. Ja tämä vie meidät hyvin konkreettiselle tasolle ja käytännön tason asioihin. Let us visualize the money of the world today. Visualisoimme maailman rahan tänä päivänä as concretized energy, konkreettisena energiana, and recognize the quality when this energy is very concretized, and especially how the Hydra head creates these energies, concrete energies related to money. Voimme katsoa tätä asiaa, kuinka Hydran pää luo näitä konkreettisia muotoja liittyen rahaan. This concretized energy at present largely used for purely material purposes and for the satisfaction of purely personal desires. Tämä energia konkreettisena nykyisin käytettynä enimmäkseen vain materiaalisiin tarkoituksiin ja pelkästään persoonallisten halujen tyydyttämiseen. And when money is expressed that way, you always find manipulation. Ja kun energiaa käytetään tällä tavoin, löydät aina manipulointia. But now visualize money as a great stream of flowing golden substance, mutta visualisoi nyt raha suurena ja soljuvana kultaisen aineen virtana. Passing out of the control of the forces of materialism, siirtyen pois materialismin voimien kontrollista, into the control of the forces of light, valon voimien hallintaan. And what kind of energy is that? Ja minkälainen on tuo energia?
recognizing how the hydra head is then transformed ja kuinka nyt hydran pää transformoituu. The new group of world servers has the great responsibility to invoke suuren uuden maailman palvelijoiden ryhmän suuri tarkoitus ja vastuu on kutsua. We will now have the invocation, the prayer, what it is important to use by us. Ja nyt keskittäydymme rukoukseen, joka on tärkeä meidän tehdä. And let us say together, ja sanokaamme yhdessä. O thou in whom we live and move and have our being. Oi sinä, jossa me elämme ja liikumme ja jossa on olemassaolomme. The power that can make all things new. Voima, joka voi tehdä kaiken uudeksi. Turn to spiritual purposes the money in the world. Käännä maailman rahaa henkisiin tarkoituksiin. Touch the hearts of men everywhere. Kosketa jokaisen ihmisen sydäntä kaikkialla. So that they may give to the work of the hierarchy that which has hitherto been given to material satisfaction. Jotta he antaisivat hierarkian työlle sen, mikä tähän asti on annettu materiaaliseen tyydytykseen. The new group of world servers need money in large quantities. Uusi maailman palvelijoiden ryhmä tarvitsee suuren määrän rahaa. I ask that the needed vast sums may be made available. Pyydän, että tarvittavat suuret määrät voidaan saada käytettäviksi. May this potent energy of thine be in the hands of the forces of light. Olkoon tämä sinun mahtava energiasi valon voimien käsissä. Now visualize the work to be done by those groups which claim your present allegiance. Visualisoi nyt niiden ryhmien tekemä työ, johon tällä hetkellä osoitat sitoutumistasi. Any group which you know is attempting to carry out the hierarchical plan. Mikä tahansa ryhmä, jonka tiedät pyrkivän edesauttaa hierarkista suunnitelmaa. Through the creative imagination and by an act of the will, see untold and unlimited sums of money pouring into the hands of those who seek to do the master's work. Luovaa mielikuvitustasi käyttäen ja tahtosi avulla, näin sanon kuvaamattomien ja rajattomien rahasummien virtaavan niiden käsiin, jotka pyrkivät tekemään mestareiden työtä. And now say aloud with conviction and emphasis. Nyt tämän jälkeen lausu vakaumuksella ja painokkaasti. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa hänen nimessään pyydetään ja uskoen vastaukseen, se tulee tapahtumaan.
remembering at the same time that faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Muistaen samalla, että usko on rakennusaine toivottuihin asioihin ja todistus asioista, jotka ovat vielä näkymättömissä. And now, ask money for what you yourself determine. Ja nyt pyydän rahaa johonkin tarkoitukseen, mitkä itse määrittelet. And say, ja sano, I ask for the needed money for. Pyydän tarvittavaa rahaa. And I can demand it because, ja voin vaatia sitä koska. From the center, which we call the Reisomen, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Excuse me. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. And we understand what we were saying. Ymmärrämme mitä sanoimme. And what it does to the hydra head of money. Ja mitä se tekee hydran päälle rahaa. Let the plan of love and light work out. And may it seal the door where evil dwells. Rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oveen, jonka takana paha asuu. In this meditation we always offer to Christ what we have been saving. Tässä mietiskelyssä annamme Kristukselle sen, mitä olemme säästäneet. And now in your creative imagination, prepare to give your offering to the Christ. Mielikuvassasi valmistaudu nyt antamaan lahjoituksesi Kristukselle. Visualize how we are gathered together at the feet of the avatar of love. Visualisoi, kuinka olemme kokoontuneet yhteen rakkauden avataran jalkojen juuriin. And let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. In your living imagination, offer now for him the money you have saved during the previous week. Lahjoita nyt hänelle elävässä mielikuvassasi säästämäsi raha edelliseltä viikolta.
In this living connection, tässä elävässä yhteydessä, the last thing what we are doing in this meditation is to consider our own responsibility to the plan. Nyt tässä viimeisessä osassa pohdiskelemme meidän omaa vastuutamme suunnitelmasta. Let us plan our weekly financial cooperation with the hierarchy. Suunnitelkaamme nyt viikoittainen rahallinen yhteistoimintamme hierarkian kanssa. Be practical and realistic, and know that if you do not give, you may not ask, for you have no right to evoke that which you do not share. Ole käytännöllinen ja realistinen, ja tiedä, että jos sinä et anna, et voi myöskään pyytää, sillä sinulla ei ole oikeutta kutsua sellaista, mitä et jaa eteenpäin. And now we will have about 2 minutes silence to contemplate our cooperation with the hierarchy and with the Christ, to make the plan for the next coming week. Nyt pidämme parin minuutin hiljaisuuden ja pohdiskelemme yhteistyötä. Hierarkian ja Kristuksen kanssa ja suunnittelemme seuraavan tulevan viikon. Attempt now to feel true love sweeping through you. Pyri nyt tuntemaan todellinen rakkaus, joka pyyhkii lävitsesi. Having the fixed intention to express this love to all you contact.
ja pyri lujalla aikomuksellasi ilmaisemaan tämä rakkaus jokaiselle kohtaamallesi. It is that great attractive and selfless agent in world affairs. Se on tuo suuri puoleensa vetävä ja pyyteetön tekijä maailman tapahtumissa. We must recognize and ponder that why Master is talking about love in the money meditation. Ja meidän tulee pohdiskella tuota syytä, minkä takia mestari puhuu rakkaudesta rahamietiskelössä. And that is the whole key for to understand in correct way what is money. Ja se on se oikea ainoa tapa ymmärtää, mitä raha on. In order to become conscious in our work, jotta tulisimme tietoiseksi omassa työssämme, conscious workers of the hierarchy, tietoisia hierarkian työntekijöitä, we are just suggesting that all of us, we have a clear and create a bookkeeping about that. Ja ehdotammekin, että kaikki ylläpitäisivät omaa kirjanpitoa tästä. Guarding the money with love, vartioiden rahaa rakkaudella, and imagining the golden substance pouring out from the sun, nähden rahan kultaisena aineena, joka virtaa auringosta, and which is meant to give and bring help to humanity, jonka on tarkoitus tuoda apua ihmiskunnalle. And let us now sound Om 3 times, precipitating love into a world of the threefold personality. Lausukaamme nyt Om 3, samalla jouduttaen rakkauden ilmaantumista kolminaisen persoonallisuuden maailmoissa. And we will close our meditation to that kind note. If you find any interest or you have in your heart the wish to give something for our work, we have on the page themoriafederation.com
I'm sorry, it is only moriafederation.com, and there you find a little donate button. So whatever sum you feel to be given, we are very deeply grateful for those. Ja jos pieni vielä huomio, että jos te tunnette itsessänne halua antaa ja tukea työtämme, meillä on sivulla moriafederation.com pieni donate osio, josta voitte sit lahjoittaa minkä tahansa summan. Olemme sydämessämme kiitollisia kaikesta siitä tuesta, minkä voitte antaa. And now namaste from Finland. Have a beautiful Sunday here in the northern, in the Europe, and those who are coming then behind us. And good night to those areas where the night is already reaching. Toivotamme teille oikein ihanaa sunnuntai-päivää. And we will continue again on next Wednesday, and then it is for us the evening turn, and it is going to be at 6 p.m. GMT. Ja jatkamme sitten ensi viikolla iltavuorolla kello 20. Lots of love from Finland to everybody. Kaikille paljon rakkautta and namaste.